No niin, muodostetaan sitä Leiksellä 20 ja he pelaavat Terskaa. Hei, Excel ja Job pelaa Terskaa. Oi hiljaa. Mä oon laulunut tätä koko päivän Jobille. No menee näin. Kaikki menee näin. Kaikki tietää mitä. Kyllä. Todiaan. Minecraft ja YouTube eivät sovi yhteen. Ei näin. Osa 81 pois YouTubesta, jostain kumman syystä. No siitä kerrottiin se lisää tuossa osa 82. Niin, sitten kun se tullaan. Jep. Tai jos tää julkaistaan myöhemmin, en mä junoo. En mä tiedä. En mä varma kummin päin mä julkaistaan. No joo, mutta tässä me kuitenkin nyt yritetään. Pärkää. Sänkyyn tarvitaan muusta. No miksei toinen mene tuohon? Kiitos. Tää mä voin tehdä ylipäätään täällä näin. Ah, mulla on ihan tarpeeksi kyllä. Luultavammin. Hämähäkin seittiä. Ja sitten me saadaan silkkiä. No tee sitten, mä heitä sulle nuo mun. Kyllä. Joo, kakkaamaan sillä välin, hei mulla on rauta. Missä silkit? En mä löydä niitä. Hieno. Hedö, mä menen maan. Mä en muista, miten silkkiä tehdä, jos se sitä tälleen tehdä. Tarviiko siihen pöyä? Minä en tiedä. Minä en muista. Pyörään tohon pöytä ja niin, kaupan. Mulla on niitä platformia. Joku yks. Mä en oikeesti, koska mun on pakko mennä kattoo Wikistä. Mä kattas. Mä en päästä tätä muuta kohta avutonta räpeilystä. Missä tuossa? Eiku niin, tuossa pitää olla seinä. Tää on täällä. Terraria Wiki. Joo. Obla! Koitan edes. Noin. Noniin. Pitää mennäkin ylös hakkaamaan sitä puuta ensin. Jee, puuta. Nyt siellä on yö. Kyllä. Pitää olla, jos haluu yön. You know. Siinä on varmaan pari zombia oveen takana. Tuli vaan semmonen tunne, mitä ne... Ne rummuttasi. Tai niitten rummuttaa. Eihän ne. Pikin. Ui! Sano nyt, sä kuolit vielä siihen. Jumalauta, täällä saa tehty toiletinkin. Herreis. Niin varmaan. Niin, varmaan sinä luulet. Tää tuli vähän enemmän. Lokomaa! Sanoit, että mä kuolin. Minä kuolin. Niin. Eikö minä kuolla, mitä mä ootin. Mä en nyt löydä silkkiä. Mikä on silkki englanniksi? Silk. No, silk. Silk. No, en minä muista. Silk. Otetaan nyt. No, tosiaan. Terraria. Sivustokin tulee vissiin ylös tässä vuonna kiviä kanto, kun sen nyt saadaan joskus. Se tosiaan meni tauolle, kun X-Bouncein palvelin ei. Tai se ei päästänyt. X-Bouncein hosti tai mikäli onkaan ei kestänyt. Niin. No, sitä pitäis kyllä useet tohon workbenchiin ja pitäis olla niinku 10 ihmeen seittiä. Mulla on niinku tässä vittu yli, niin pistetäänpäs tohon noin, niin katsotaan mitä tapahtuu. Täs toi tosta ja... Onko mä missannut sen silkin täältä jostain? Jos sieltä puuttuu joku aamu, mitä siihen tarvii? Ei, kun sieltä tarvii vaan 10 silkki. Ihme janna. Löysitkö se? En minä löydä mitään. Ei täällä mitään silkkiä löydy. Kusetusta. Koko homma. Kyllä mä en oo saanut craftettyä silkkiä, mutta ei nyt ei sitten, minä ostakin siellä. No pitäisikö siellä olla jotain muuta, niin kuin crafting-juttuja? Mitä vaatii? Kato nyt sieltä. No ei sitä löydy. Sieltä löytyy vain 10 silkkiä tarvitse. Helvetti se. Tähänkin meneekin harakoille. Hirveä peli tää terroria. Mihin sä menit? Alas. No. Jälkä tulee ihan alas, koska täällä ei ole mitään platformia. No varrekin mä haluan ottaa. Noin. Katsotaan nyt.
Ei oo silkki, ei oo. Ihme kusetusta tämmönen homma. Mitäs tää? Sä oot ympeitä alusokalta tässä terraarissa tosiaan. Kiveä ja kiveä ja kiveä ja kiveä ja kiveä ja kiveä. Voisi laittaa ruukun tohon. Seksisi ruukun. Okei. Onko mulla... Never mean. Ehti vähän soihtulla lisäilee. Soihtulla lisäilee. Rautaa me tarvitaan. Ei tarvitaan olla. Mä tuun nyt alas sitten, kun ei kerta löydy mitään. En saa tehty petikö. Ehkä sitä yöaikaa voi tehdä. En mä tiedä. You know. En, okay. En mä oon terroria pelannut vähän aikaa. Mä tuun nyt täältä. Joo, mä tiedän. Mistä sä tiedät? Onko sulla joku aimbotti häppä? Ah, se ei vaan chankkeen äsken. Joppi! Mä sanoin, että täällä ei oo mitään. Mä oisin tullut pelastaa. You are slain. Mitäköhän tässä respawnittaa? Okei. Okay. Tää on sitten varmaan sekin, että ei tuu koskaan jakso, jos ui, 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 sieni. Eiku, tähti. Uhku. Niin, mitä? Mä sain tähden jo. Niin, mitä Joppi sä sanoit? Tämä kuulen. Hyvä. Hmm. Pitikin tehdä näin kauas tähän hiton paikkaan. Laitapas siihen nyt jotain, että mä selviin alas sieltä. Tai selviin alas sinne. You know. Koko aika. Hyvä. Mä tuun täältä jo. Et sä vielä voi tulla. Tuun jo. Tää on sille. Laita jo, laita jo. Noniin. Ai ai, tästä unohtunut blokki. Noin. Incoming! Ei hitto, jos mä en pääsis sen. Hakka toista. Satat vasemman. Hmm, mitäs tässä? Vettä. Siellä oli ruuhki kyllä, että se on aika arvokas. Eipä sieltä tullu mitään. Excel, ootko vähän fiksua vaan fiksua? Oi, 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 oi. Musta hengittää. Toi vesi pitää säilyttää. Ei, mitä helvettiä oppii. Ei sitä tarvitse säilyttää. Jos hampuutetaan sitä tuolta ylhäältä mielellään. Ei kun säilytetään se vesi. Mitä vittu sä teet? Me ei säilytetä vettä, voi se on kuitenkaan tullaan vaan vastaan. En mä sitä vaan, että voidaan hyppää. You know. Ja sitä paitsi kannattaa säilyttää, jos mä halutaan tehdä obsidian tehdys. Niin, mä saan vesi putoutettua aina tuota uudelleen alas sun haluut. Mikäihin meidän valo tuolla? Se on tuolla kannan taas. Oho. Hakataan se. Oho! Laked. Nyt! Ei mitään lakaa täällä. Sulla ei lakaa kone varmaan. Veikkaisin. Niin mahdollista, että Frappi teki uuden tiedoston. Ei oo mahdollista. Mä tää nyt on todellista. Mitä sieltä löytyy? Rauta. Hyvä, ota se mukaan. Mä en saa tota yläjuttu tuota. Noni. Mulla saahan tästä kohta Iron. Ne on yhteisiä. Mm. Noin, saihan mä sen. Kannattaa tutkia nää luolta, täältä löytyy ehkä laajemmalta alueelta. Voin olla sun suosittu poikas. No, hakka toi loppu. En oikeittu sitä. Tän ylös. Sä lakasit vähän. No en lakaan edes. Varmaan veli rupes uppaamaan pastialle ja nettiin. Se vaan pätkäs. Ei täällä ollu sohti. Siinä. Noin. Mitä sä sieltä ajattelit hakee? Okay. Käydä tuolla suuntaan, koska ei näe mitä siellä on. Siellä on vaan tommonen. Niitä ne kivien takana. Sohtupa vau. Ei löydy mitään. On soitu. Voitais mennä ihan alas asti. No mä nyt en kannattako heti sinne. Joo, joo. Tehdään tähän tunnelit jo valmiiksi asti. Sitten kun saadaan vähän parempaa matskua, niin mennään hakkaa vähän hyvää matskua ja sitten mennään tonne dungeoneihin. Sä tuntut, että me tiputaan kohta johonkin. Mä ei tiputtu, kun mä saan tehdä copperstone. Mikä saa? Copperstone. Se on
Chopperia. Ui, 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 hitto se oli. Tarvitsi lime, varo. Se on tappava. Tässä on huukki. Mä tiputan sen soihdun. Se on tuo valo. Jos et tiennyt. No no shit. Täällä on kai jotakin. Veikkaisin. Mites tonne tuli tommonen slime? Mä en tiedä. Ai niin, mun pitäis hommaa Iron pikaksen. Onks täällä jotain? Ei oo mitään. Mun pitäis hommata. Munkin pitäis hommata. Onko sulla Ironia? Mä tiedän. Kattonut. Ei mulla yhtäkkiä tässä mukana vähän aikaa. Kai, en mä tiedä. You know. Ota sen hakkas. Toinen puoli. No, laitat sen. No pistä se. Kyllä sulla kauan kesti. No, nyt vois mennä ylös asti. Mato. En kuulu. Noi marat on vaarallisia yksilöitä. Mato, mato. Pitää olla, jos haluu pelaa Terria. Hei, tuolla on tommonen, niin no tuolla on tuolla. Joo, mä tiedettiin tosta. Hei, tuolla on tommonen joona tuolla. Häh? Niin. Meidän pitää tehdä hyppää, Terria simple hyppää, pack. Hyppää, ei tää. Hyppää, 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 hyppää. Huukki ois kätevää. Mikä se on? Kato, meillä on tämmönen hieno ruk täällä. Pitää olla, jos haluu pelaa Terria. Mulla ei nyt itse oo yhtään ironia. Statule. Sä ootsä tehty ironia. You know. Mulla ei oo yhtään. Mä oon antanut kaikki sulle. Tai jotain. Mä en tiedä, kelle mä oon antanut. Mitä sä sanoit, että pystyy tekemään? En mä tii. Tarvitsis varmaan yhden aeron itseasiassa ton vessanpöntö. Kato, Joppi, näitä. Kiitos, mä sain sen. Hyvä. Hakkaa vaan puut, me tarvitaan. Vittu, se hemme. Joo, täällä on bugi. No. Meni se siitä, ei mitään. No. No niin, veli tuntuu, että mä en kesken video. Jumalauta. Pilas koko video. Nyt se on kyllä velkaa meillä. Tosiaan se vaikka viime sanomassa, että se ihme, kun se ei toiminut se yksi juttu, kun sieltä on jotain tietoja. Aha. Kyllä. Kyllä, kyllä. Hyppää. Arri. Hyppää. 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 Pau. Vitsi, kun mä vedän tän alas. Kunnos kapaa, kumpi vaan saata. Kato, mä ennakoin tän. Nyt. Nyt. Ei on nice. Nyt. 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 Jos mä saan tän oikein, mä lotto. Joo. Kato vielä yksi, niin pam. Kauma toi kestää toi puu. Liian. Tapas se. Mennäänkö tonne alas taas? Mennään vaan, mulla ei oo ironia yhtään. Okei, mä teen tähän tämmösen suojamuurin tähän meidän jutun ympärille. Kait sen. Mitä? Mä heitin sinne vähän ylös. Mitä? Kaikkea siistiä. You know. Jotain ihmeen heittää. Mitä sä oot oikein tehdä? Heitto juttuja heittäisin sinne ylöspäin. Anna. Saanko mä mitalli? Et.
Mennään tutkin niitä luolia tuosta vierestä. No mä otan lihaa alhaalla. Tuu ylöspäin. Ei jaksais. Se on jaksettava. Tiestää semmosia tueksi. No nyt tiit. Kiva kun mun kerrot. No tuu sitten tuu alas. Käytös kaivaan. Laita valoa. Nopeemmin. Me tarvitaan semmonen juttu taas. Millä? No semmonen juttu. Se lähtee toi vesi tosta itsestäänkin. Tähän kuule semmonen juttu, että gang. No just tota mä ajattelin. Hakkaan ne. Kato, on tunneli. Routa! Missä? En minä näe rautaa missä. No, sä oot sokea. Aika monella jää rautaa jopa. Aha. Minä haluan. Minä haluan ironia. Haluan tavaraa. Parempaa matskua. Voinko näin sanoa? Se ei tainnut enempää olla. Jep. Hei, joku ihminen potion niin sai vaan. Kato jumalauta. Nyt on lisää. Kulta! Minä otan ne. Et sä voi tällä voi, kato jos mä oon täällä. Sä et otsa knorris. Ui vitsi, silveri. Se on kultaa siinä vieressä. Niin, ota silverit mieluummin. Sesta. Kultaa kato voi hakata tällä. Ei voi oikein mikäs. Mitä sä luut? Sitä on aika paljon. Minä otan ne. Me otetaan. Kiitos. Tää silveri tästä. Laita valoa. Kiitos. No. Hieno. Aha, siinä on vielä yksi. No niin, kiitos. Aha, okei. Okay. Siinä on... Mut on silveri tossa enemmän, onko se normi kiveä? Mulla on niin paljon kaikkea kivaa, että mä voisin tehdä mitä vaan. Mitä sä oikein sen teet? Ärrystän sua. Ui. Oho, tuli vähän liian iso. Mato, varo, mä hoidan sen. Oho. Damn it! Painu mun ensuita nappia. Oliks se siinä? En minä tiedä, mitä sä teet. Mä tiedän. Oppila, tässä on kyllä pikkainen pudotus. Mitä kai sä teet? En mitään. No, jatka kaivamista. En. Sit sä kuolet. Kiitos, Joppi. Ole hyvä vaan. Mä hukun tänne meinaan. Mut huku. You can swim. Miksi Joppi teit näin? Koska mulla on tylsää. No ei oo tylsää, vaan mä haluan kiusata sua. Kun sä oot kiusannut mua koko ajan tässä vähän aikaa. Ennen videon kuvaamista. Nyt pelataan terskaa. Ei toi Joppi mua haittaa yhtä. Ei, meillä on vaan siellä vettä alhaalla sitä. Paljon sulla on sitä kultaa? 25. Etäpä ne mulle.
ehkä jaksa. Noikkää sitten. Noin. Mä jatkan kaivamista. Eikö tuu tänne ylös nyt? En mä jaksa. Mä tuu tunneli. Mä oisit tuonut niitä juttuja mulle. No vittu, kun heitit veren päällä, niin tein tuohon tommosen tukoksen, niin pesi ei enää häiritse. Jaa. Joppi, mä löysin kultasen chesti. Yes. Mitä siellä on? Mä löysin Jester's Eye-arveita, sit mä löysin Silver Barre 7. Säästään se Jester's Eye. Hunter Potion ei 2 ja oota, Torche. Mä otin sen ylös jo. Ja mutta tässä oli kultaakin mukavasti. No hyvä, kerätään ne kullat. Sehän kato tää pikkakset sun muut mukavat jutut. Sitten tuolla on ironi lisää. Ei vitsi, mä unohdan tässä vaan hengittää näin muuta enää. Niin, tuuppa sieltä sitten alas. Ai jaa, niin sä tuut sillä. No varmaan sä tänne vettä tuot. Tänne, herra jestas. Siksi on sitä arvokas paikka. Tossa mies sinne alas vedet. No, voidaan tehdä tähän tämmönen bunkkeri sinne veden. Kato, kun sä viet tonne ne vedet, tossa on oikein säiliöksi sille. Sitä varten. Mistä? No vittu tossa. Vettä vaikka ton kautta sen. Vitu väärä kohta, mut haista vittu. Oplaa. Tapa nyt vittu se elukka siitä. Mikä elukka? Siis se oli tuolla kilometrin päässä. Ei, se oli vittu tossa nenä edessä. Mitä hittoa? Tuolla on ne itein, mitä oli tuolla kilometrin päässä. Mulla ei nyt on nyt vitun puuta edes. Mulla on. Puuta tuolla pohjassa. Saa vissiin molemmille silver. Tää kulta pikkakset, jos kerätään on kulta. Kulta on itseasiassa paskempaa kuin silver. You know. Ei sitä ole mitään järkeä. Kullasta tähän nämä Hellstone, eikö mitä kullasta tehtiin? Kuitenkin. En oo vakuussa, että se on paskempaa. Sanotaan nyt näin, että se on. Kiel. No ei tässä ollut pitkä. Kaveta. Ylös. Ei, mennään ihan alas. Niin kauas, että Hell tulee vastaan. Sä sitten heitetty sen jutun. Jatketaan vaan, ei vältetä vedestä. Ja tossa on tuotakin materiaalia. Tuolla on yksi blokki valaistuna. Koska nostaa sitä, mitä on tuo. Se on sitä yhtä, mitä saa esimerkiksi, jos tappaa sitä yhtä kossia siinä. Ahaa, no pitäisikö se kerran? Ei sitä voi kerran.
rauta, niin kyllä se räät. Zombeja ainakin kuuluu. Vittu, mä hukun tänne. Pitääks sä hengittää? En hengitä. Aha! Täältä tuli seuraa. Todaks ei pääse tänne alas. Eiks sä? Mhm. Nähän näin. Kauan me ollaan kuvattu? Ei mitään tietoa. Sillä mä ajattelin, että mennään ylös ja siellä. Joo, jatketaan tästä. Heitetään vedet noiden niskaan. Joo. Jatketaan tästä seuraavalla kerralla. Tosi meillä meidän pitää mennä ensin ylös. Koska me ei päässyt koskaan tänne alas elossa. Hei, et okei. Älä nyt vittu sano, että sä lähit. En. No niin, kiitos. Mä tennutan just vittusta. Eiks, jos tarjoisit auttavan käteen sieltä siihen tämmösen tiesulun molemmille puolille. Ja ottaa sitten yhden tiesulun sieltä yhdeltä pois. Huop! Koetas nyt laittaa niitä. Terrorian klassik. Mato. Noni. Ysi. Prosenttia. No. Mä mietin, päästäkö me tätä ylipäätään ylös. Päästämme. Täällä on heti tommonen. Miten mä tuohon onnistuin lyömään? Mä en tiedä, sä oot skill. Joo. Hoila. No. Sitten se kun järjestää toi on paskoa. Mikä? Toi ihme, joka sä misklikkasit. Joo, mä tiiin. Täällä on. Eikö sä kiiruhda? No en. Varmasti. Tuolla hehkuu kasvit. Emulin kasvit. Mulla on hyvää päivää, eikö se ole? Oot sä lisää vettä niskas? Mä tiedän, no jaksa. Mutta tän vois oikeestaan tehdä nyt sitten. No niin, saatana, sille kuolle sitten. Kuittiin. Jos Excel tuota hengissäkin selviää, niin sekin olisi vielä vaan plussaa sitten. En mä ajattelin haistella nyt Hemulin kasveja. Helvetin kasveja. Hemulin kasveja syödään täällä. Joo, mutta eiköhän se oo, kun mä pääsen tuonne ylös asti hyppää. Ei hyppää. Täällä on käynyt tapaturma madolla. No ei oo käynyt. Millä perusteella? Sillä perusteella, että mulla on alusalusta. Häh? Miksä se päivä parhaan peruste? No joo, mutta olisiko se sitten ollut tässä? Mä en tiedä, mitä teikö se tuolla kukaan tekee. No minä koko ajan tulee ylös, on saatana siellä itke. Joo, ja tullos tähti, mitä mä jaksin sitä hakea. Sen kerran hakee myöhemminkin. Mä jaksin mitään tähtiä. Ja se on sitten tältä erää Terrarian päristä. Moro! Moikka, moi ensi kerralla terskaa joskus taas myöhemmin.